Unohdin, että sais kertoa mun nimeä. Mikset? Mun ope kielsi kertomasta tuntemattomille mun nimeä ikinä. No, minä olen Koji. Ja tässä ovat Aru ja Ume. Moi! Nyt emme ole tuntemattomia. Voimmeko auttaa? No, mä tarttisin ruokaa ja ehkä vettäkin. Teen totta kai töitä niiden eteen. Tarvitteko apua jossain hommassa? Osaan kastella kasveja, viikata pyykit, tehdä piiraita, mitä vaan. No, mietitään sitä myöhemmin. Pitääkö teitä olla koko ajan kaitsemassa? Wildfire! Onpa erityisen kiva nähdä sut! Erin! Miten sä oot siinä? Etkö ole omia? Mä en päässyt hyvästelemään niitä. Oi ei! Aaron, olen niin pahoillani. No miten... Tai siis... Mitä tapahtui? No yhdistyminen! Mun vanhemmat menehtyi mestari Wu takia! Jos mun setä tosiaan aiheutti sen, niin sillä oli varmasti hyvä syy. Mikään syy ei... En mitään. Keskittykää. On yhä vaikeampaa nähdä jäljet, mitä Erin ja sen matkaseura on jättäneet. Mitä jos se on kahden Razin kanssa? Raz on mestarimanipuloija. Se voi aivopestä Erinin ilman, että Erin huomaa. Tässä hämärässä on vaikea nähdä. Pysähdytään ja leiriydytään. Tiesit, että intosi opiskeluun palvelee hienosti Imperiumia. Lohikäärme! Oikea lohikäärme! Oi, olet suloinen. Mikä sen nimi on? Kohde 152-9A, mutta osa labrahenkilöistä on antanut sille nimen Sostavaa, mutta ensin selvennän, että ihmisten toimittaminen on paljon kalliimpaa kuin tavaran toimitus. Riittääkö sun massit? Älä anna ulkonäön pettää. Minulla kyllä riittää varoja. Kuka on kohde? Voin maksaa sinulle 5-kertaisen taksan. Tää puuttuvia miekkoja tälläkin hetkellä. Joo, laita se ikkunan luo, niin valaistus on städsuu söpö. Hei, toin itse asiassa teoksen takaosa. Kääntäkää ympäri. Tai no, se oli kyllä parempi ennen. Kun mun järjestelyt on valmiit, niin tää paikka muuttuu museosta uusioksi!